taas tyhmällä kameran kanssa seisoo. Jäihän tuo odottaa tonne, niinku viime vuonnakin. No varmaan joku tuttu. Mikä? Heilutteli tyttö mulle. Ne heiluttelee muuten. Tai sit mulle. En oo ainoakin tätä muuten kuvaa. Siinä onkin kuvat, vanha toja. On eri autoja aika paljon kuin viimeksi. Tuo on hieno. Tuo on Tervolle. Katso, Veva. Eksynyt. Jumalaa. Toi oli komea Veva. 700 tarjoaa. Hyvin täällä on porukkaa nyt kyllä. Oo. Mutta auto kyllä. Ei niitä hirveän paljon ollut. Osa varmaan tosissaan tulee vasta huomenna mukaan. Ei kun tulee suot. Oliko siinä tänään jo niitä tyttöjä sitten? Oli. Olihan niitä tänäänkin alkoi jo. Ehkä kun ei vitti paussia laittaa, kun tulee 2 videoa. Tulee asioita. Tulee. No on jäänyt kiristeyksen jumiin. Eikö se ollut täällä kesällä? Oli. Panteesta muistan. Tuo pyöri kesällä.